Olen aika paljon sillä lailla jotenkin mahalle. Jos laitan tutustamäki. Earlier when I did, aikaisemmin kun tuossa söin. There is cabbage also, että siinä on kaalia kanssa. Vastaamäki se lirpii. Hän oli lirpii, että kun mahat vähän tässä reistailleen, niin Mother's cabbage juice helps to stomach katarri, että maha katarri, niin se äitien tekemä kaalimehu auttaa kyllä. Mother's are wise sometimes, even in some days what are not Mother's days, että myös sellaisena aikoina äidit on monesti viisaita, jolloin ei ole äitien päivää. So, I put it in little pieces, te pienet palasina te. Laittelin sinne, kun, because I don't have a mix to make a cabbage juice, että ei ole mother's cabbage juice. Miksi että ei ole niin kuin sitä mikseriä tehdä sitä kaalimehua. Because it really can heal the stomach katarrh, että se oikeasti voi parantaa sen mahakatarrin kaalimehu. Otherwise you might die, että muuten saatat kuolla. Semmoinen. So I eat the rest now. But it was in refrigerator. So tulee jääkaapissa. I have used that what I have usually. I eat it. Että mä oon tottunut sitten yleensä mitä mulla on. I eat all. Että syön sitten kaikki. Maybe it's some kind of respecting the food on globe, että ehkä se joku semmoinen, että kunnioitan sitä ruokaa, mitä maailmalla on. Like bread and wine, että tietenkin vähän niin kuin leipää ja viiniä. And fishes ja kaloja. And a song about them on a table ja laulu niistä pöydällä.